IT. Vaikeaa, aikaa vievää ja kallista. Väärin. Tässä on IT-päällikkö Janne. Oikeastaan hän on sähköasentaja, mutta auttaa muita tietokoneongelmissa. Autellessa omat työt jäävät tekemättä, eikä ongelmiinkaan aina löydy kunnollista ratkaisua. Yritys ei kuitenkaan halua palkata IT-tukihenkilöä satunnaisten ongelmien takia. Jotakin on kuitenkin tehtävä. Puretaanpa tilanne osiin. 1. IT-asioiden hoitaminen tuntuu vaikealta. Todellisuudessa IT-asioista tulee ongelmia, kun niitä hoitavat väärät ihmiset. Asiantuntija ratkaisee ongelmat kätevästi. Tekniikan ohella yhteisymmärrys ratkaisee. 2. Ongelmat vievät kohtuuttomasti aikaa. Tässäkin tapauksessa suurin osa ajasta kuluu ongelman kanssa sinnittelyyn samalla, kun avunpyyntöä lykätään. Kun apu on puhelun päässä ja tarvittaessa hämmästyttävän nopeasti paikalla, ei tietotekniikan kanssa kulu turhaan aikaa. 3. IT-osaamisen hankkiminen on kallista. Tämä on totta, jos palkataan IT-tukihenkilö tai kokonainen osasto. Sen sijaan ulkoistamalla saat ison IT-osaston käyttöösi järkevään hintaan, parhaimmillaan ilman juoksevia kuluja. Kaikkiin kohtiin on parempi ratkaisu. HS Works tarjoaa käyttöösi 124 IT-osaston. Lupaamme asiakkaillemme, että meillä puhutaan IT:n sijaan suomea. Tartumme toimeen rivakasti ja toimitamme tarvikkeet sekä laitteet valmiiksi asennettuina. Ja meille maksetaan kuukausipalkan sijaan vain tehdystä työstä. Tutustu ihmisen kokoiseen IT-osastoon osoitteessa www.hs-works.fi.